mutta ok. Valitaan. I got you. I'm sending in squad 9. Sir, squad 9 is gone. Okay, hold your position. We can't. Fall back. We've lost containment. All right, then activate all tactical units. You are weapons free. Repeat, you are weapons free. Yes, sir. Now that's in order. You kill anything that moves. Ouch. You. Ouch. How the fuck did you get in here? You think I got time for this shit? Okay. Okay. Let me see if I got this straight. You crash here, and then this whole place goes to shit. If all five, two, one. Look at me when I'm talking to you. What'd you do, huh? You can tell me. Are you different? Are you special? Why'd the warden? What you want? Stop. Told you. This is my kingdom. It's all yours. Boy, me. Alas, I'm through. And so was Ferris. Yeah. What'd you mean? He was there. Things killed him. You're harder than I thought. Just keep going now. I found a safe room up ahead. Responded to a crash outside the gatehouse. Site secured as per warden's orders. Access restricted to Mahler's team. Vangin. Tämän paikan johtaja käski jostain syystä hakee tän. Tästä varmaan täytyy vaan mennä läpi just näin, joo, okei. Jacob! Over here! Come on, man! Move your ass! Run! You think that'll hold him? I fucking hope so. Kaveri löytyy. They all are those things. Doesn't matter. We just gotta get out of here. You said something about a plan. Yeah. This way. Luulisin, että ei oo mitään suunnitelmia tässä tilanteessa. Come on! Vähän muuttaan ensiksi. Hurry it up, man! Kaikki ryöstetään mukaan, mitä saadaan. Täällä on vielä paperisia lehtiä tähän aikaan. Tai jotain muovia varmaan voi olla. This will come in handy though.
Take that over to the Reforge. You can use it to print a new weapon. Now give me a minute to tap into the system. Reforge. No, unit online. BEI-55 pistoli hand cannon. Option not available. Please make a valid choice. Invalid selection. Option not available. Okei, okay. Eli tää... Tarvii rahaa tähän, mä selä. Saisin 300 tästä. Okei, eli 800 sai tästä näin, että tässä on tarpeeksi rahaa niin tän printtaamiseen tän aseen. Aika nopeetta 3D-printtaamista. Okei, got it. If we're gonna get out of here, we need a ship. One that you can fly. Now, I found an inmate with the skills to hack the network and call one down from orbit. Mutta. Bad news is they're in the shoe. Maximum security. Fucking tough getting in here. Caught bothering you? Yeah, ever since I got it. Yeah, they can scramble your brains a little bit. Don't worry, you get used to it. Uh-huh. You sure know a lot about this place. Yeah, I've had nothing but time. Okay, so what's next? The shoe? Did we just waltz our way in there? I wish we could. It's not gonna be that easy, bruv. Look, I've been here a long time. I've got privileges that you don't. So I'm gonna have to take you a different way. But I'll be your eyes and ears, and I'll guide you along. Don't you leave me hanging. I got you. Unless you know I'm a pilot. No, I'm afraid not. I'll get that door for you. The choice is yours. Tätäkin pystyy päivittää. Mulla on tämä jo. Blocking counter attack. Hold down the left stick. Okei, tässä voi tarkentoidakin. Ottaa kohteeksi tai. Tän tarjotaan mahdollisuutta.
level, then follow the signs to reach medical. I'll be in touch. Joo, ja se ei pysähtynyt kahteen päälaukaukseenkaan. Vähän harmillista. Jaha, täällä on taas niinku... tehnyt kuuluja kokeita. No, jokaisen tiedä miehen kutsumushan on... vähän pahemmilta normit. Päivää edellisestä onnettomuudesta. No, se on siitä edellisestä onnettomuudesta 0 minuuttia. Tämä pitää kieltä. Mielenkiintoista. Mä oon punainen kirja. Shutting down. Use your shift to dig out their implant. Wait, what? You don't have a choice. It's the only way through that door. What a mess. Do what you gotta do in here. This place, there's a way of changing you.
Jaha. I didn't have a choice. Inmates were tearing through the block. I had to seal the door. Does anyone copy? Yes, Officer Jane. Warden Cole? Where are you? In my tower. Watching. What? Why? What's happening? The end of a long journey. Aha. Aika hullu varmaan kai se. Vankilanjohtaja. Ah, siitä pääsee. Hyömimään jonnekin. Vangit muistaa sut tänne ennen kuin niistä tuli tänne. Nice. Medical Vardi. Miksi täällä ei ole eläviä enää. Päätettä menoo. Peli jotenkin rakastaa noita Helping Hand. Ah, niin se superhans. Found one of those gloves that Captain Ferris had. That's a grip. Ask the guards not to use it on us inmates. Yeah, I remember. Toi käpistää ja mihinkä. It works on all sorts of things to do. Go on, give it a go. Dead Spaceissa olisi taas siis.
Jedi. They didn't know what was going on. Something was infecting people right before the breakout. Okei, sininen raita. Tää on vähän niinku Stasis siis tosta noin Espressistä. Sure about that. Gonna lower you down, nice and easy. Eli te pitää tiputtaa hissiin. Arvas. Brakes don't look too good. Elias! Try it. One of the motors shorted out when I transferred power. Stop the cab! Stop it! Elias! The system's not responding!
Aha. Enjoy Dead Space. What the hell? Sorry for not responding. This thing's found a way inside here. Really tearing up the place. Can we still get to the shoe? Yeah, but it's on emergency power, so I'll need to stay here and run a manual override. Don't worry. I can get you over there. I'm activating the gondola right now. It'll carry you across. Shoe. Get on shoe. Päivitys. The choice is yours. No niin, myydäs jotain. Ah, pobotta pelottu. Tää oli
Seuraava. Tulossa lisää. Tänään ei pitäis mikään törkeen pitkä peli myöskään olla, että... Okay, I did it. You'll get to the control panel so you can open that cell. On my way. Niin nää yrittää vapauttaa sitä kaveria, niin se on nimestä tuommossa häkkyrässä nyt sitten niinku eristyksessä. Mielenkiintoinen tapa otettaa eristys selvä. Okay.
jäähtyä. Palaan näitä krediittejä. Tai bitcoinia kuitenkin. Ilmeisesti niissä on joku paun estosysteemi, mikä jäyttää tän. Eli näette niinku kaveri, mitä nää hakee, niin sehän saattaa olla tietysti myöskin tommonen avaruuszombi. I found it! Are you sure this is the right one? Don't need deep, deep in there. Hey! Get me out of here! What are you doing here? What the hell is going on? Did you know it was her? Is this who we're looking for? Yeah, well, look, I just knew it was someone who could help us, and what? Why would I help you? Well, look, I've been here forever. Right, I've got all the information on this place, and I can get us to the hangar. Right, now you can call down a shuttle, and he can fly it out. Look, we can do this, we just gotta stick together, all right? Thanks. I'll take my chances. Ain't that a be apple? A word of advice, though? Don't trust him. He's not what he seems. Alert. Oh no, oh no. Elias! I swear, Jacob, I had no idea who she was! I thought you knew everything about this place. Yeah, I thought I did too! So what now? Now you're trapped in there until the cell docks, which means I can get on the tram, but you can't. Figures. Look, it's okay. I need you to go to waste processing, all right? Contact me once you're there. Data transfer complete. Wait, the hell is that? It's just a little something to help you out. Just trust in the plan, yeah? I'll see you soon. Eli tosiaan, jos ihmettelette noita kuvia tässä taustalla, niin ne on itse asiassa tekoälyn tekemiä. Mä oon Midjourneyn tekoälyn lähteen aika lailla useampiin videoihin taustat nykyään. Mutta joo, kallista protokollia pelattiin tälleen alusta lähtien. Ihan hauska. Mutta vähän ehkä mielikuvitukset on siinä mielessä, että Dead Spaceen verrattuna ei ole kauheasti uutta tulossa. Ensi vuonnahan tulisi Dead Spacein niin kuin remasteroitu versio. Ykköstä pidetään niin kuin parhaimpana, että se on aika kore myöskin. Tässä on ihan sama niin kuin pelisuunnittelija ollut kuin Dead Space-sarjassa. Et siinä mielessä Ben Schofield. Et siinä on hyvin paljon samanlaisia suunnitelmia. Et sen takia ehkä vähän yllätyksetön ja yritetään aika paljon niin kuin jumpscareja saada niin kuin pelaajaa hetkettämään. Mutta ihan huvittavaa ainakin. Täytyy ehkä vähän pistää ikärajaa näille videoille, kuitenkin tää ei ole mikään niin lapsiystävällisin peli. Mutta hyvää yötä, kiitos katsomisesta tällä erää, ja ehkä striimaan tätä vielä huomenna pikkasen lisää, niin päästään ainakin alkuun tässä teurastuksessa. Öitä!